missä se on. Mihin olen voinut pistää sen? Jos minä en kohta löydä sitä, niin minä... Kappas, siinähän sinä olet. Meinasi jo tulla paniikki. Ai että, mikäkö tämä on? No, antakaas kun selitän. Tämä kansio sisältää elämäni tärkeimmän tutkimuksen. Se käsittelee, ette ikinä usko, alieneita. Te ette ehkä usko, mutta minä uskon. Voin huomata epäilyksen ilmeistänne, vaikka olisin valovuosien päässä. Kysytte varmasti itseltänne nyt, kuka hullu muka tutkii alieneita. No, minä olen se hullu ja te olette vain vääräuskoisia ja yhteiskunnan lampaita. Tämä tutkimus tulee olemaan minun läpimurtoni. Voin jo kuvitella Nobelin palkinnon käsissäni. Ettekö muka usko? Katsokaa tätä. Päivän selvä todiste. Ettekö muka näe? Tämähän on ilmiselvä kuvatodiste alieneista. Nimesin heidät Sandraksi, Luciaksi ja Valentinaksi. Sillä olisihan alienit 1, 2 ja 3 todella primitiivisen kuuloista. He ovat vähän niin kuin omia lapsiani. Paitsi että haluaisin tutkia heitä labrassa. Näköhavaintojen jälkeen aloin etsimään lisää tietoa ja kohtasin tämän uskollisen työryhmäni, tämän uljaan komppanian, joka kantaa nimeä R/Conspiracy Theories. Voin kyllä myöntää, että työryhmältäni olen saanut paljon pohjatietoa tutkimukselleni, mutta kyllä minä olen se päätutkija. Olen saanut selville totuuden kaikesta. Heti kunhan saan alien tutkimukseni päätökseen, alan tutkimaan yhteiskuntaa johtavia liskoihmisiä. Ensimmäisenä leikkauspöydälleni pääsevät Justin Bieber sekä Elmo. Ai niin, enkä tietenkään voi unohtaa rakasta kollegaani ja parasta ystävääni, Andreita. Hän juontaa radio-ohjelmaa nimeltä Rajalta rajalle. Ja on hänen kanssaan paljon eksklusiivista tietoa ja havaintoja eri aiheista. Tiedän, että hän vielä jonain päivänä pyytää minut juontamaan ohjelmaa hänen kanssaan. Olemmehän me sellainen dream team. Oi, siitä puheen ollen. Ohjelmahan alkaa pian. Ja tervetuloa rakkaat kuuntelijat jälleen uuden Rajalta rajalle -lähetyksen pariin. Tässä ohjelmassa me käsittelemme kaikenlaisia mieltä kutkuttavia aiheita aina Mandela-efektistä Illuminatiin sekä kaikkia muitakin hallituksen salaisuuksia. Minä olen juontajanne Andrei ja tänään meillä on aiheena maapallon ulkopuolinen elämä. Onko sitä olemassa? Minulla on runsaasti väitteitä ja teorioita sekä puolesta että vastaan, mutta jos sinä olet valmis esittämään kantasi live-lähetyksessä, soita tai tekstoa numeroon 040-658-3233 tai laita sähköpostia osoitteeseen rajaltarajalle.amrario@kuumaposti.com. Voi, lempiaiheeni. Tätä olen odottanutkin. Olen laittanut melkein joka lähetykseen viestiä, mutta nyt olen joutunut alkaa soittelemaan, sillä uskon, että Andrei ei jostain syystä saa viestejäni tai sähköpostejani. Toki hänhän ei aina välttämättä tiedä, että se olen minä. Olenhan joutunut laittamaan ison osan tyttöystäväni puhelimelta. Minähän muistan numeronkin jo ulkoa. Viime syyskuussa Mexico Citystä löydettiin aivan pesun kestäviä todisteita ulkoavaruudellisista olennoista. Tutkimusten mukaan löydetyt alien-ruumiit ovat yli 1000 vuotta vanhoja, eikä niillä ole mitään yhteistä minkään maapallolla elävän lajin kanssa. Yhden sisältä löytyy jopa munia! Siellähän on jo ensimmäinen soittaja linjoilla. Tämä taitaa olla jo nopeusennätys. Terve, terve! Olette live-lähetyksessä, kertoisitko... Andrei! Ivan täällä! Voi Jeesus, sinä taas! Kuule, en ole ihan varma, voisiko noin sanoa, koska Jeesuksen olemassaolo on hyvin kiistelty aihe. Mutta jos minulta kysytään, hän on ehdottomasti liskoihminen. Tai sitten alieni. Tai hei, entä jos molempia? Tai sitten... Ivan! Mitä sä haluat? Haluaisin heti kättelyssä oikaista virheen. Ymmärrän kyllä, jos ei ole samalla älykkyysosamäärän tasolla kuin minä. Näitä sattuu helposti. Aivan. Kysy
maapallon ulkopuolista elämää. Onko sitä olemassa? Niin ilmaisu maapallo on väärin. Kaikkihan se tiedät, että litteä se on. Hallitus vain salailee sitä. Asiaan tai katkaisen puhelun. Aivan, aivan. Sinä olet aina ollut meistä kahdesta se kärsimättömämpi. Mielestäni kysymys, onko avaruudessa elämää, on täysin absurdi. Eli vastauksesi on, että ei ole. Oi Andrei, sinä olet fiksu mies, mutta ajoittain hidas ajattelemaan. Totta kai avaruudessa on elämää. Minulla on siitä todisteita. Nimittäin ennennäkemätöntä kuvamateriaalia ja viittavaille valmis pesun kestävä teoria. Kuules Andrei, ajattelin, että voisin joskus tulla ohjelmaasi ja selittää teoriani. Mitäs kuulostaa? Hyvää päivän jatkoa! Hei, kerros vielä. Oletko saanut kaikki viestini? Sillä näyttäisi siltä, että viestit eivät tule perille. Mutta tuskin sinä olet minun, tai siis minun tyttöystäväni numeroa ole estänyt. Oi Andrei, sinun tapasi näyttää kunnioituksesi on suorastaan hurmaavaa. Moi Ivan! Sori, vähän töissä venähti taas. Siis et arvaa, miten paska työpäivä mulla on ollut. Kaikki ärsyttävimmät asiakkaat asuu just tälle päivälle. Sitten pomo on tänään kaiken lisäksi vielä valittelemaan siitä, että en ole kuulemma tarpeeksi tehokas. Siis vaikka uskoo. Joku päivä mä vielä otan loparit. Ja sit vielä. Ivan! Kuunteleksä? Oi, hei kulma. Olet näköjäänkin tullut kotiin. Eli et. Anteeksi, Natalia rakas. Tässä on vain akuutti tilanne tutkimuksen kannalta. Läpimurto on aivan lähellä. Ymmärrät tarkasti. Joo, en kyllä ymmärrä. Niin, olin siis kertomassa, että kaiken lisäksi en ole vieläkään löytänyt sitä mun työpuhelinta. Se on ollut nyt jo lähes 2 viikkoa kateissa. Aijaa, en tiennytkään, että sinulla on työpuhelin. Ainahan mulla on ollut. Sähän jopa lainasit sitä, kun sun omassa oli joku vika. Hetkinen. Sen jälkeen mä en oo sitä nähnytkään. Muistat varmasti väärin, kulta. Enhän minä edes tiennyt, että sinulla on sellainen. Ivan, voi nyt jumalauta! Älä vaan sano! Sä et voi olla tosissas! Miksi helvetissä sä olet soittanut mun työpuhelimella 47 kertaa Andrein radio-ohjelmaan? Kulta, minä olen todella pahoillani, mutta oli aivan pakko. Minun laittamani viestit eivät enää mene läpi ja tämä on todella tärkeää minulle. Ymmärräthän? Lupaan, ettei tämä toistu enää. Ivan, tää on jo ongelma. Sun on pakko lopettaa. Mitä sinä höpiset? Rakas Nataliani, minä lupaan heti, kunhan työni tuottaa hedelmää. Vie sinut matkalle, vaikka Kajaaniin. Ei herra jestas. Hei, minä tulen ihan kohta takaisin. Nyt minä keksin rakkauden kaupunkiin Vesannolle. On se tutkimus. Jos tutkimusta ei ole, ei myöskään harhauskoista Ivania. Hei. Sinä taidat olla Andrei. Ja sinä Natalia. Soitit ja pyysit tapaamaan. Eikö tätä olisi voinut hoitaa puhelimitse? Minä olen hyvin kiireinen mies. Riskinä olisi, että Ivan saisi tietää.
En olisi kyllä ikinä uskonut, että Ivanilla on tyttöystävä. Luulisi, että hänen elämänsä ei mahdu muuta kuin alieninsa. Mino, kohta todennäköisesti ex-tyttöystävä, jos tämä ei lopu. Ei Ivan aina ollut tällainen, mutta viimeisen puolen vuoden aikana hän on muuttunut ihan eri ihmiseksi. Heti sen jälkeen, kun hän näki ne alienit. Hän kuvittelee, että tämä on jollain sairaalla tavalla hänen elämänsä tarkoitus. Yksi päivä hän puki ylleen labratakin ja kiikutti kotiin lankaa puhelimeen ja ilmoitti vain, että hän on nyt oikea tiedemies. Oliko sinulla jotain oikeaakin asiaa vai tulitko tänne vain valittamaan sekopääpoika ystävästäsi? Aivan joo. Tee sillä mitä haluat. Minua tuo lähinnä kuvottaa. Kiitos, Kai. Minulla olisi vielä yksi pyyntö. Jos Ivan soittaa, voisitko vielä kerran puhua hänelle vähän järkeä? Tiedätkö ollenkaan, kuinka monta kertaa olen koittanut tehdä tuota? Ei kiitos. Minä rukoilen, Andrei! Sen jälkeen voit kuvitella, kun häntä ei olisi olemassakaan. No hyvä on! En kuitenkaan lupaa, että siitä on hyötyä. Olen ikuisesti kiitollinen sinulle. Jos sinun ja Ivanin tiet eroavat, voit aina osoittaa ikuista kiitollisuuttasi kahvittelun merkeissä. Kiitos, ei. Enköhän minä ole katsonut teitä salaliittoteoreetikkoja tarpeekseni. Siinä on kaikki informaatio Valentinosta, Luciasta ja Sandrasta. Nyt on tilanne päällä. Anteeksi, keistä? Onko sinulla jotain toisia naisia vai? Älä ole höpsö. Ne ovat minun rakkaat alienini. Mutta älä huoli. Olen kyllä huomannut sinun taipumuksesi mustasukkaisuuteen. Just joo. Eli rakastat nykyään mielikuvituksesi tuotoksia omaan kumppanisi ylitse. Mitä sinä sanoit? Et kai vain sanonut alieneitani mielikuvitukseen tuotokseksi. Älä ole typerä. Kyllä sanoin, koska sitähän ne ovat! En olisi koskaan uskonut, että sinä sanoisit noin. Sanoit juuri, että elämäni tärkein asia ja tulevaisuuden mullistava työ, jota minä olen uurastanut jo monta kuukautta, mielikuvituksen tuotokseksi. En voi uskoa tätä. Sieltähän se tuli. Elämäsi tärkein asia. Tuo sinun uran uurastus on Redditin selaaminen tuntikausia ja itsesi nolaaminen suorissa radiolähetyksissä. Mutta minähän olen tiedemies. Minun työni on tärkeää ihmiskunnan tulevaisuuden kannalta. Ei kai sinulla vain ole mitään tekemistä sen kansion katoamisen kanssa. Et sinä ole mikään tiedemies. Sinä olet hänen tuskin aviksesta valmistunut putkimies. Ja entä jos vaikka olisi? Ivan, sinun täytyy avata silmäsi. Tässä ei ole mitään järkeä. Olet täysin harhaluuloinen. Tuntuu kuin en tuntisi sinua enää. Voin vielä antaa loukkauksesi anteeksi, jos nyt kerrot, missä se kansio on. Natalia, missä se kansio on? En minä tiedä enää. Annoin sen Andreille. Voidaan kiitos. Nyt minun on aivan pakko soittaa hänelle. Älä huoli kulta. Vie sinut vielä matkalle. Vielä näet. Vie kuule mieluummin ne alienisi. Tämä oli nyt tässä. Ala pakata kamojasi ja etsi oma asunto. Mitä sinä haluat? Luojan kiitos, että vastasit. Tai siis luojahan tässä on perinteisen sanonnan takia vain mukana. Kuule, tyttöystäväni Natalia antoi sinulle tärkeä tutkimustyöni. Toki mehän olemme työkollegoita, mutta selkeästi meistä kahdesta minä olen se fiksumpi, joten tarvitsisin sen kansion. Nyt heti. Ei minulla ole sitä enää. Anteeksi, mitä? Etkö et kai vain mennyt vuotamaan sitä medialle?
Ei, kohta he tulevat hakemaan minut. Ketkä? No supo ja FBI tietysti. Tutkimustasi ei enää ole. Tai saattaahan siitä olla tuhkat vielä kiukaassa. Teoriasi lämmittivät saunani erinomaisesti. Eipä niistä muuten minulle koskaan mitään hyötyä ollut. Pilailetko kustannuksellani? Ymmärrän kyllä, ette ole samanlainen intellektuelli kuin minä. Mutta huumorintajusi on huonompi kuin ääösi. Nyt se leipä läpi umpeen. Minä olen lopen kyllästynyt sinun. Minun maineeni on pilalla sinun takiasi. Olen menettänyt kuuntelijoita, koska sinä soittelet joka ikiseen lähetykseen. Et tiedäkään, millaista kuuntelijapalautetta saan takiasi. Mutta mehän olemme kollegoita. Minä teen ohjelmasta paremman. Ivan, sinä olet vain harhaluuloinen mies, joka viettää liikaa aikaa internetissä. Minä en tiedä, mitä sinun päässäsi liikkuu, mutta tervettä se ei todellakaan ole. Me emme ole ystäviä. Me emme ole kollegoita. Älä soita tänne enää, tai minä soitan poliisit! Tulevat! Minä tiedän kaiken kyllä!